voittivat on Lemmetty. Ja kyllä Lemmetty jää tässä nyt Lemetsille selkeästi. Viisi, joka vetää todella hienon suorituksen. Nyt pitäisi ihmiset antaa aplodeja. Tämä jatkuu tästä, tämä lentonäytös. Sitten minä kuulutin arvonnan numero, arpalipun numeron, tulee kaveri. Ja seuraavana mies, jota ei ole lemmitty, koska hän on lemmetty nimittäin. Joonas jonkun verran Lemetsi tekee suhteellisen hyvännäköistä suoritusta. Pusikko on nyt kyllä meikäläisen edessä ja tosta välistä ja oi Lemmetty on tullut omaa vauhtia. Hyvännäköistä on pro-vetäminenkin tänään. Ja Niko Lahtinen, Jonas Clemens. Nyt kyllä Lahtinen jää hiukan Clemensin vauhdista. Clemens on tämä nimittäin päivän nopein 9.5 kellottaa tuossa ja lajittelussa, joten hyvältä näyttää tässäkin vaiheessa, mutta kyllähän Niko Lahtinen saa nätisti kiinni. Nikolla pieniä vaikeuksia vähän mennään suoristella tuolla. Mutta ei se mitään. Hyvältä näyttää ajaminen myöskin näillä herrasmiehillä. Ai, kyllä tästä vielä taistelu saadaan pojat aikaa. Ja Niko Lahtinen 30 tuusulalainen ja joka paikan höylähän kertoo itse sekä yrittäjä. Vemari 316 I. Hiilikuitunen Korisarja ja 1000 heppaa. Heikki, paljonko veikkaat Newtoneita? Mitä? NMTtä. NMTtä? Se on se, eikö se ollut se vanha puhelinverkko? Oli. Eikö siinä 1000 Newtonia ollut? Oli. Joo, 1000 Newtonia. 1000 Newtonia, joo. Se on kyllä tarkan markan mies. Se vanha NMT oli semmoinen, että piti keskukseen soittaa ensin, missä ollaan. Niin kuin Lentsikassa nykyään vieläkin. Ei tarvi soittaa, mutta pitää tietää numero. Nykyään kun muistais edes numeron, niin olisi hyvä. Jahas, ja sitten herrasmiehet toisinpäin. Clemens Lahtinen edellä, Clemens seuraa. No niin, nyt on kyllä Lahtisella vauhtia. Ei kun vaan vehkeet poikittaa ja mennään. Nyt Clemensillä saa, ai. Niko Lahtinenko siellä spinnaa? Kyllä. Nyt Clemensin pitäisi tehdä vaan ehjää suoritusta loppuun. Ai, nyt raikuvia aplodeja. Voi vitsiläinen. Näin siinä käy. Pieni ajovirhe vaan ja se on siinä. Saa lähettää, kuuluu korvanappiin, joten nyt lähdetään. Hyvä yleisö, tämän päivän Pro-Luokan-finaaliin. Kyllä se on Clemens ensin, Amiaalto lähtee sitä seuraamaan. Hyvän näköistä vetämistä on jo alusta asti. Amiaalto ahdistaa kyllä tosissaan. Nyt mennään lujaa, voi hyvänen aika, miten hyvän näköistä ajamista tämä on. Amiaalto ajaa tarkasti, pääsee tuohon viimeisenä tullessa ja hyvän näköistä vetämistä, voi hyvänen aika. Vielä löytyy ranteesta pojilla paukkua antaa yleisölle sitä, mitä ne on tulleet tänne hakemaan. Joo, vaikka mä fanitan Amia, niin kyllä mun täytyy sanoa, että toi on niin vaikea enää sanoa, että kyllä molemmat oli aivan loistavia. Mutta ei meidän tarvikaan tietää. Se on juuri näin, niin tässä uskalla enää kyllä itekään juuta eikä jaata sanoa, että tulee vielä selkään tuolla jossain iltapeleissä, jos tässä ruvetaan ratkomaan näitä mestaruuksia ennakkoon. Ami siis 38-vuotias ruskolainen ja tietenkin jos hän sattuisi voittamaan, niin sehän menisi vähän niin kuin himaan tää homma, mutta näistä ei tiedä. Melkein vakio ja drifting on harrastuksena ja paljon sijoituksia lukee hänen paperissaan. Oliko? No niin, purotako hommi?
Ami Aalto, Jonas Clements. Ami Aalto edellä, Clements seuraa. Hyvän näköistä vetämistä mennään ainakin tonne ensimmäisen klippiin hiukan nyt Clements jää vauhdista. Ei se mitään, katsotaan mitä tulee toiseen klippiin. Nähtiin näköisesti. Clements jää vähän enemmän. Ami Aalto on löytänyt paremmin vauhdista. Katsotaan nyt. Hyvän näköistä vetämistä. No niin, tästä nyt lähdetään sitten jännittämään, kun tulosta ei kerrota vielä, että mitä täällä tapahtuu. A. Salmela eli legendaarinen Akinaattori Salmelalla jotain asiaa. Kyllä tää on yksi päivä, milloin vetää vaan One More Time, eli uudestaan One More Time. Tämäkin finaalikaksikko, ei sieltä vaan ratkaisua löydy tämä arvon tuomarista, joten nyt mennään sitten uudestaan. Ja tosissaan heti, kun nämä finaalit on ajettu, niin mennään sitten tonne lavan eteen. Finaali One More Time on siellä line-upissa valmiina, mutta eikö me nyt vedetä tää pronssi pois tuleksimasta ensin ja katsotaan sitten vasta. Syödään sitten vasta. Ensimmäinen puolisko. Nyt kyllä Ami Aalto jää ainakin vauhdissa tosi hiukan. Katsotaan saako hän kiinni Clementsia. Hyvältä näyttää, pikkasen saa vauhtia kunnotonta. Clementsi tekee. Loppuun asti mennään kokonaan taistelulla, hyvät ihmiset. Ai. On tämä kyllä herkkua, on tämä herkkua tänään tämä touhu. Huhhuja. Ja Clementsistä 32-vuotias helsinkiläinen Nissanilla ja M104 koneella ja Bemarin laatikolla mennään. Ja kerran vielä kielon päällä, niinkö Heikki? Otetaan tämmöstä selfietä, mitenkä mä saan sen katsomaan sieltä, noin. Noin ikkiä, nyt sit lähdetään jänskä. Huhhui. No niin, Clements, Aalto, saa lähettää. No niin, nyt sieltä lähdetään. Aivan selkeästi lähdetään liikenteeseen. Minunkin pitää siirtyä ihan tässä lähemmäksi nimittäin. Nyt mennään finaalivetoon. Ami Aalto, Jonas Clements. Tiukan näköistä taistelua on kyllä. Voi hyvänen aika. Hiukan siinä Ami Aallolla lähtee alusta ainakin hyppimään. Katsotaan nyt pysyykö auto lapasessa loppuun asti. Clements siinä samassa rytäkässä jää. Hiukan onneksi en ole tuomari, onneksi. Tiedätkö Heikki, mitä meinasin just sanoa? Että onneksi en ole tuomari, ihan samalla ajalla. Se on juuri näin. Ei vaan pysty, ei vaan pysty. Ei sillä meikäläistä päästä tonne tuomaritorniin, kun mä oon niin lihava. Kuulemma, kun alkaa kone piippaa, mutta nyt hyvät ihmiset. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei nähtävästi tulla. One More Time ei tule ainakaan enää näköjään. Päätös on tehty. Joten nyt lähdetään sitten tonne päälavalle, hyvät ihmiset. Ohjatkaa kuljettajat ja kaikki muutkin tonne päälavalle. Ja lähdetään sinne sitten julkistamaan tätä voittajaa. Siellä on hyvät tilat julkistaa voittajaa. Kuljettajat myöskin. Ajellaan tonne päälavalle. Eiks niin?